menestystä. Tiukka sarja 15 juniorijoukkuetta kuitenkin mukana. Nyt sitten otetaan se päivän ensimmäinen Youth-joukkue, eli se Algö Level 5-sarja on saatu päätökseen. Youth Level 4 saadaan käyntiin, sen aloittaa Helsinki Athletics Cheerleaders HAC:n joukkue Youth Elite. Päivän ekat liput taisi näkyä nyt, että ne oli tosi trendikkäät ainakin MM-kisoissa. Siellä on arvostelukaavakkeeseenkin taidettu mainita nyt, että propseissa liput on suositeltavia, niin saa nähdä milloin tämä trendi yleistyy vielä enemmän Suomessa. Youth Elite oli viime kauden pääkilpailuissa kolmantena. Once again, one thing about me, I'm the baddest alive. You know the prettiest didn't come until I arrive. Let's go. Let's step aside when we step through the door. Show you better than us. We don't think. Yeah. Everybody look at me. I walk in the door, you start screaming. No one besides me, no one on top of me. I'm above it all. I'm beautiful. You can try if you want to, but I'm above it all. I'm beautiful. Now I'm out here looking like a bunch. The best I ever been, and never know how. It must hurt to see you. Got the game for free. Youth Elite, what a chance to be. Trust me, every move is a must see. It's the girls of HAC coming home with a ring. Taking back what's ours, Youth Elite, the world is ours. I know you missed the chance, welcome to the Lion's Den. Let's go. You thought we were done? Oh honey, we have only just begun. The night is still young and so Nobody can do it like YE does it. We are on a mission, hit after hit. Youth Elite, the best you have ever seen. Rewriting history, taking home the victory. To be against YOUTH Elite. Helsinki Athletics Cheerleaders HAC Youth Elite. Silläkin oli hauskasti käytetty musan hiljaisuutta efektinä, että luuli, että ohjelma loppui ja sitten jatkukin. Mutta mun mielestä tosi hyvä suoritus, hyvin rakennettu ohjelma. Tempo oli korkea, välillä jopa meinasi tempo lähtee joukkueen edelle siinä yhdessä pyrtsikohdassa, mutta muuten niin kuin aivan äärimmäisen hyvää tekemistä, ihan levelin maksimitaito, ja siinä on tässä muun muassa nähdään, että osa tekee noin inversiot 2 pohjalla, mikä on tosi hienoa tällä ikätasolla, tällä levelillä. Akro oli paljon, pieniä tuommoisia ajoitusvirheitä siellä, mutta pääasiassa niin kuin äärimmäisen hyvää suorituspuhtautta ja vaikeita taitoja kovalla temmolla, niin täältäkin kasvaa kyllä varmasti sit sinne seuraaville leveleille ihan Suomen huippuja. Ja tässä nähtiin sitä upeaa suorituspuhtautta ja ei vaan sitä, että tuntit pysyy ilmassa, vaan myös, että vältetään kaikkea ylimääräistä pumppaamista niin mahdollisimman paljon. Ihan hitkylttiin asti se ei kuitenkaan tänään riittänyt, mutta aika lähellä, ehkä lähimpänä hitkylttiä oltiin tämän päivän ihan varmasti.